Mulla on 5 ensimmäistä syötä. Kaksi. Ei pompannut. 3-1. Eikä sun mailasta poppas toisen. We are the champion. Ei oo. 5-1. Oikein pallorallia. Aika paha nyt. 7. Oi saata 7-2. Yeah. Here you can see these guys are practicing for the Winter Olympics. Ash! Actually, this is the qualifier for the Winter Olympics 2016. Jarno versus Ketku. Ei, se oli mulle. No ei, jos tää lyöt mailalla siihen, että menee niin... Jos se sun maila osuu, se saa... Maybe. Jos mun piikki menee tuon verran yli ja lyöt mailalla siihen, niin totta kai mä saan pisteen siitä. Oot osunut siihen mailaan. Where's Mr. Referee? Okei, 10-4. Mutta ei kyllä osu. Wow. Oi, se on valoja. 6-1. Ei. 6-2. Ei voi mitään. On pahoja. Ei noille pysty mitään. Näin näin. Se vaan heti tässä. Niin, on ihan alikeerittä. Täällä ei kolata. Miten sitä kuuluu? No ei, täältä on vähän sulle reikkiä. Esko sitten. Vittu! 409. Kolmas kertaa syöttöputken 110. Nyt osuu maila, äläkä selitä mitään. Mutta ei sitä yleensä tee. Häh? No niin, otetaan rasan Kettusen. No mitä jos sä menee sitä tälleen lyöt, mistä siis tuossa menee yli, mutta mistä sitä koskaan tiedä, jos nää lyöt siihen, niin silloinhan se on 15-0. Vittu ei. Hyvä kuuluu. Hyvä se. Vittu! Tää ei oikein 2 Korkvi, eikö siis verit kotar? Oli. Oli. Oli kanssa, niin mä huusin, mutta mä tiedän mikä. As you can see, it's snowing quite heavily, but no worries. Oh! 8-3.
Hyväksytte uusi. Mitä vittu? Uusi hyöty. Ei se homma asia milloin puhistaa pöytää. Okei, 83 ei oo hyväksytä sitten. Mä annan tasoitusta. 84. Anna sun palvelua vai? Eikö anna se paljon? Ei. No jos te se hyväksyttekö, yrität tuohon hommaan. Okei. 85. Vittu mä annan liian paljon tää sulle. Mä oon ottanut 5 pistettä ihan. Oliko se siinä? 85. Noniin. 85. Tästä poikki. Oi, ja nyt kättelyt. Saadaan 2 pistettä. video Mulla on päättymään. tästä. Tää yksi tulee tästä. Aha, oi. Oi. 50. 60. Ei kannata vissiin yrittää piikata, kun eihän se maatila vaan toselle puolelle. Joo, tuonenkin avasi. No 80. Mitä siihen, mutta ei se mitään. Okay, that's enough. Bye bye.